maaliskuun puolivälissä. Aamut ovat kylmiä, kinokset korkeita. Karvahatti lämmittää päätäni. Sinä palaat keväisin Balkanilta. Istut Pasilan raition marketin edessä. Vanhassa puoliturkissa huovan alla. Mukisi pohja paistaa. Sinä et asu lähihotellissa. Sinulla ei ole sosiaaliturvaa, lounasseteli etua tai pakkasrajaa. Missä pesäsi lienee? Olet aamun mustarastas, kevään ensimmäinen muuttolintu. Heitän lantin, joskus pari. Kiität hymyille siunausta suodin. Ihmisarvo on loukkaamaton. Ihmisarvoa on kunnioitettava. Ihmisarvoa on suojeltava. Perusoikeuskirja sanoo niin. Miksi sinun ei suoda käydä työssä ja kasvattaa lapsiasi kotimaassasi?